Ei vittu Eeli, me ollaan puhuttu tästä, kun sä et voi soittaa sitä copyright-musiikkia heti kun me vittu aloitetaan. Kun se intro Tää ei... on non-copyright. Tää on non-copyright. Tää ei voi olla non-copyright. Tää ei vaan voi vittu olla. Tää on non-copyright. Älä huoli. Mä katoin sen. Tässä on ääni. 2 palloa, tarvitaan vaan se peenis. Anna vinkkaat viestiä. Vittu mä klipin! Joo, ei hirveesti kiinnosta hiilatteita oikeesti. Moro Riksytia eikä fanit eli Allu ja Tomi. Tänään pelataan OV:ta ja tänään... Niin. Ei se on aina ogelilainen. No vittu, en mä oo ogelilainen. Ai se on aito vittu. Äijä käy vaan jossain Aito vittu. Äijä käy vaan jossain puksu pizzakeva, niin se ei edes käy OP kanssa. Äijä ei käy edes 99 burgelissa. Burgeli. Paras Fara-pelaaja ikinä. Ainakin parempi kuin Joel. Tää. Wow, mä en myöskään pelaa Faraa. Joel pelaa aina vaan paraa, että ihan paska. Ihan paska. Tässä on Joelin KD. Mä näytän vittu. Mitä sä edittaat siihen joku? Mä edittaan siihen kakka-emojin vittu. Niin vittu. Vitsi mä saan suolaa tänään, mä en tiedä mitä mä Mun oon tehnyt. hiili oli vittu. Joel! Ei hirveesti kiinnosta hiilatteita oikeesti. Mulla on 10 tappaa. Sun tulot Semmonen on aika. meistä kiinni. Me tehdään sulle rahaa YouTube-kanavan kautta. Nimenomaan. Niin sinuna olisin hiljaa. Sinuna pitäisin turpani kiinni. Niin. Tuu sipuli. Okei. Paljosta rahaa on tullut tässä kuussa? 6200. 70 000. Ja missäs mun rahat? Come on jätkät, pointti on meidän. Joo, tee se juttu. Joo. Joo, tee se juttu. Tervetuloa Joel Showhun. Nyt tehdään juttu. Pointille, ehti. Juttu. Ei ehtinyt, Sori, mä ei. en tehnyt juttua. Nyt vittuu täältä. Alkupeli meni hyvin, sit se ei mennyt enää hyvin. No mitä sä nyt sanot yhden pointin jälkeen? Ei siis multa, minun Tää on osaltani. niinku 1-1, et sä voi tolleen minun koko oman vitun tiimiä einin. Sä voi niinku... Mun oman Jinxaa. einin Sä kohdalta. et voi leimaa kaikkia muita sun omien virheiden takia. Mä en sanonut, että mä... Sä et voi pyytää multa rahaa, vaikka sä ite et osaa käyttää sitä. Ei Joel, missä mun hiili on? Mikä soundi? Tää vittua. Ei, tää on meidän pointti, jätkät, come on. Onks tää Suomen paras farameini? Suomen paras farameini. Ei, tää ei oo niin hieno. Diiva, kun mä Mulla tulee oli semmonen ahveri. oikeesti hieno. Wow. Vielä yks. Joo, Eli tää sun trappi on tässä. Sori. äijä Bastion meillä. Joo, Suomen paras. Suomen paras bastion tänään. On. On. Reaper! Riku! Joel, auta! Reaperin Joo, no otetaan nyt ihan vittu siis. Joo, otetaan nyt Junker kuitenkin Queen, sitten Junker sivistyneet. Tää paska on vitun lovi. Just toi. Suomen paras bastion meidän, ei voi muut sanoa. Mä oon ollut Eelin kanssa koko päivä. Se on mitä. Se on Kyllä kyllä ihan paha mies. meidän. Suomen paras bastion meidän. Ei voi vittu muut sanoa. Ei voi vittu muut sanoa. Miks mut on damage boostattu? Se meillä on selässä. Joo, se on siinä. Ei oo Hansa kyllä. On, se on tossa. Oikein, se on oikein. Tässä. Ai on legit. No siis kun äsken oli, kun me käännettiin toiseen suuntaan. No me laitettiin sitä riipperiä. Käänsin selän. Sit Hansa vaan selkään, niin kai se on silloin selässä. Tää meni tässä. Nyt tää hajos käsi. Eiku Asia sai speed boost. Kuollut. Baptista kuollut. Mä jotenkin toskin herra. Ei vielä. Baptista kuollut nyt. Ei vielä. Vittu Suomen toi. paras anameini, Suomen paras Vittu anameini. toi äijä on Suomen paras. Moro katsojat, laittakaa kommentteihin mitä bissejä te nautitte meidän videon tahtiin. Ja nyt, hörppy. Se siinä ainas. Se siinä ainas. Naissa. Mitä vittua toi tarkoittaa? Sori äijä, ei voi mitään. Näytä niille. Jumala huono. Ei jumalauta. Ui! Tuplakille, Suomen paras sankkeri. Vittu tapas mei, se on yhdet. Suomen paras En sankkeri. tiedä mitään. Suomen paras sankkeri. Vittu äijä kyllä tekee damagea junk runnilla.
Vittu se elää. Ei, pallit! Mallit sulle. Mallit kastuu. Mä vähän, mä olin vähän hyvä. Sori. Ihan vittu Vittu se just käytti saatanan laatikon. Tommonen. Käytti just vittu boksin. Perse. Noniin jätkät, se on siinä. Kärsikuollu. Mei. Vittu, mitä vittua just tapahtui? Miten ne... Toi reiska oli niinku yksin mun perseessä. Ja se ei tappanut mua. Nyt Doomin pitää vittu kärrää. Mei on vitun lovi. Joel, käytä se juttu! Käytä juttu! Vittu. Äijät siinä. Meni työns mut. Äijät siinä. Vittu. Mitä täällä tapahtuu? Joku täällä on tapettu. Turpaki. Joel, ei alkaa! Joel herää! Eihän toi ollut mitenkään vaikeasti saattu. Ei niin. Mersi vitun lovi. Vittu mä klippasin sen. Pointille ei anneta pointtia, Mä klippasin ihan paskaksi. Play of the game! Wow, voitettiin äijät. Klippasin tän Mersin vitun paskaksi. Ai saakeli. Reiska kuollu. Neidelas. Vastu tuolla. Kova saunan tappaja, kova löylyn tappaja. Ai heti vitosti kylmää. Kova vihka. Vanha vihkan mieliä. Vittu mä klippasin Mersin, mä tein Teit sä sen. Teit sen. klipin. Äijä vittu teki Suomen sen paras vielä. Sunset meini vittu. Äijä vittu teki sen vielä. Tein sen klipin vittu. Mikä mun Ja katsotaan klippaus. Okei. Tässä ei tule sitä hyvää klippausta. Hyvä klippaus oli vitun sairas. Mä laitan sillä kohdalla pelkästään mun ja Joelin POVt. Laita sun muna siihen vittu sillä kohdalla. Saadaan edes jotain näitä kertoja. Kuinka iso muna sun mielestä pitää olla videolla, että se saa miltsin näyttökertoja? Puolistonnys. Okei, ettei silleen koolla ei siinä saa väliä. Niin se on se, että mitä mä näyttää. Mä oon vähän vittu kujalla. Yksi bisse. näyttää tosi pahalta. Aha. Älkää tsekatko mun vittu veriprosenttia. Tai siis mitä se sanotaan. Vittu mikä jätkä. Aamuja vastustajille. Morgons 1/24. Ei vittu. Voi vittu mut resataan. Ja se on ultin paikka pojat, come on. Ja Juno kuoli. No niin 60 seconds remaining, otetaan ihan easysti. Tehdään samanlainen pusku kuin äsken, mut parempi kuin äsken. Eiks niin? Eihän se silloin ole samanlainen. Sari kun puhuin paskaa. Se on overtime, pitää pysyä pointilla. Come on. Vittu kun mä en osu. Ei helvetti. Ui vittu. Vittu. Ei! Älkää nyt luovuttako jätkät. Ruokaa vittu. Rupasin emouttaa. Ai vittu kammo. Riitti. Tää olikin vittu. Tyhmä juttu. Ripper täällä. Victor tässä näin. Ok. Se oli ihan hyvä call-outti, joilla älä huolitte. Eli on vaan nyt kärtti siellä päällä. Kestä.
Supporttakaa meidän kanavaa, niin voidaan ostaa Eilille uusi auto tai jotain. Vittu. Me voitettiin tää peli. Sitä mä vaan niinku ihmettelen. Ei siinä oo mitään ihmettelemistä. Mitä vittua tässä tapahtuu? Pelataan ykköstä Joelin kanssa. Mitä vittua? Eilen kyllä ihan paskaa äijä. Riku Specta. No niin, moro äijät. Moro. Meillä Lamefestota. Ja siellä viikset alakulmassa kattelee Sieltä hyvä huukki tulee LPFltä. Viikset laittaa takaisin ja LPF vetää vika eka roundi sit paskaksi ja näin se tehdään. Niin on joo. Ihminen, joka valitsi hahmon nimeltään Lucius Malfoy. Mitä helvettiä? Mä en osu vittu mitään. Nyt meni raja. Nyt meni 3 pissen raja. Ei oo ees kauan. Ei! Mitä vittua? Siis ei vittu. Oho. No siinä on sit semmonen päätös. Tää on kyllä. Toivon, että sä valitset oikein. Tää on kyllä ihan päätös. Ei ku. Kummankohan sä nyt otat? Ei, mut kyllä tää on parempi. Ei tossa oo kyllä mitään järkeä. Noniin, ja tästä päästään takaisin asiaan. Ja täällä on Winston vastaan Junkeri tappelu. LPFPV vika eka roundin kokonaan paskaksi. Sieltä se tulee viikset hyökkää heti päälle. Mutta ei tämmöstä voi tehdä. Joelin pitää nyt vähän hakkia tätä roundia tähän kasaan. Ei voi vaan pelata. Ei voi vaan ampua nyt ihan vittu hätiköiden. Ei tässä oo mitään järkeä. Ei tässä oo mitään. Ja hyppyä tulee, ei sillä ollut mitään rajaa. Selkeä voitto viikset tiimille. Ketäs sieltä näkyy? Siellä on Hammondi valittu, yllättävän ratkaisu. Molemmat ottanut Hammondi. Aivan loistavan näköistä. Nyt päästään näkemään mitä nämä pallot saa aikaiseksi. 2 palloa, tarvitaan vaan se penis. Mutta nyt nähdään mitä nämä tekee nää jätkät tappelussa. Sieltä lähtee viikset, lähtee kutittelemaan ekaa damagea pois ja sieltä tulee pallolle, nyt tulee helvetin hyvää hallintaa. Ei tässä oo mitään rajaa, LPMV pyörii vaan karkuun, mutta ei edes käyttäkää abiliteja, Jeesus saatana. Tää toimii. Jeesus saatana. Ja se oli ihan vittu heittämä paska roundi. Vittu mikä selostaa ja mitä vittua. Älä huoli Eeli. Mersi lavi. Tuhot vaan ne. Miten vitussa mä en oo kuollut? Meet vaan eteenpäin, paina eteenpäin. Vitun erikoista. Mene eteenpäin vaan. Ei hätää. Oi, nyt mä voin auttaa kyllä. Miten mä en kuollut äsken? Ollaan niin hyviä. Jep. Jos jumalauta, 13 ja 0 toi meidän vitun duumi. Se ei ole vittu kuollut. On vielä malaria, mieti sitä. Kaikki toisilla, että se on malaria. Vittu Riku, miksi sä tapoit sen? Holy shit, I'm I'm golden. Mitä vittua? Vittu mulla on hieno skidi meillä. Mulla on 7. Oi vittu, sieltä tuli Asha selästä. Tässä voi olla nyt vähän rankkaa. Kuole, vittu. Oi vittu! Sä et kuollu vielä. Ei. Mitä tää Eiköhän se ultas mut. Voi vittu jätkät. Kaikki pitää sulla ite tehdä vähän sosiaa. Miks meidän damage on? Damage. Nyt mä pelaan niinku supporttia, tiedätkö? Miten sä pelaat supporttia, kun sä et voi hiilaa? Kato mun mitigation, tiedätkö?
Kai tää friisaa joskus. En mä tiedä, älä friisaa sitä. Ei friisaa tää ja tänne ei vois friisaa. Mennään. Tää on huono seinä. Mulla on täällä mikä tilanne? Tää on ihan vittu hauska hahmo, mutta en mä niinku yhtään vittu mitään tee. Nyt se voitti, ne voittaa. No. Vittu saatana. Tämä hävittykää peli. No niin, eli nyt meidän pitää ottaa vähän mahtavaa komppikuvaa. Ei tarvi kuvaa, kun ei silloin mitään gameplaytä kuitenkaan. Eli älä kuole, please, please. Kuolisi jo vittu. Oh. Mikä toi kolmospeli? Minne vittu Wow. tää on? Ai mitä? Mä yritän mennä semmoseen paikkaan, et se ei näe mua. Vittu mikä peli. Hei, hyvä komppi eli. On kyllä hyvä komppi. Siis Juno, Brigitte ja Reiska on oikeesti aika vittu hyvä komppi. No niin eli, pitäisikö sun heittää se vittu sinne koriin? Ok, kato. Se oli ihan vitun huono. Ei vittu, sä tulit sieltä puolelta. Tää on vähän ilkeä tilanne. Ei! Voi vittu, niillä on sombra, vittu! Voi vittu! Hei, kiitos kun katsoit tätä Riksojen videota. Tässä oli meidän mielipide Overwatchista.